Eli nyt testataan sitä äänihommaa, että minkälainen pörinä tästä lähtee. En tiedä, onko sinne mennyt roskaa tonne väliin vai mitä, mutta sitä kun kääntelee, pörisee aikansa, tai pörinä kuuluu semmoinen ihme tirinä. Sitten niin se kyllä häviää ajan kanssa, mutta en tee niin hirveätä pitkää videoa. Ja nyt käyntiin. Se yleensä tässä kun käyntiin laittaa, niin se ei kuulu, mutta kun sen sitten rupeaa niin kuin just sitä esimerkiksi vaikka kompanssijuttuja, niin tietyssä kulmassa aina kuuluu se. Nyt semmoista tirinää sieltä kuuluu aina kun kääntelee. No mikähän toi oli? No kumminkin. Et sellaista. Et mistä johtuu tommonen tirinä.